Elikkäs tosiaan nyt tultu tänne Tupallan suuntaan. Elikkä kuten ihan yleissilmäyksellä näkee, että on vähän myös rivitaloja ja pieniä kerrostaloja on. Ja siinäkin huomaa, että tommosia punaisen värisiä taloja on tässä näin. Elikkä tosiaan tuonne suuntaan menee aina bussi aamuisin, millä minä kuljen töihin. Eli se bussi, minkä mainitsin kulkevan Pieksämäen kautta tuonne Kuopioon, niin se menee tosiaan tämän pysäkin ohitse menee ja se ottaa aina koululaisia kyytiin siihen. Kun minä aina menen töihin, niin siinä on aina koululaisia tässä menossa kouluun ja silleen. Niin. Että bussireitti on tuonne suuntaan, minne päin minä justiinsa nyt kuvaan. Että tällainen, tai kun Tupala, että ei mitään isoja kerrostaloja, mutta tällaisia pieniä, kuten äsken totesin. Kuva taas vielä. Tällaista seutuu tämä Tupala. Ja tuollakin päin on tosiaan pieniä kerrostaloja tuolla. Siis näkyy tuo talo tuosta noin. Niin. Ja tuolla puitten takana tuollakin on oma kotitaloja on. Ja näin. Onpas tämä vähän kurainen löllykkä polku tämän, millä nyt mitä pitkin nyt menen takaspäin tonne noin. Niin. Pitää lähteä ottaa lämmintä kahvia ja mahdollisesti kahvileipääkin sen kanssa ottamaan niin. Näin täällä. Ei perkulle, eikä täällä muuten ala satamaan nytten, kun alkoi ripsiä vähän voimakkaammin, kun äsken ripsi ihan vähäsen ja nyt tää tuntui yltyvän. Niin. Ja eikä mulla ole sateenvarjo tietenkään, voi ihan hemmetti. Kyllä, näin kävi, että nyt alkoi sadella sitten. Toivottavasti tää ei kauvaa kestäisi. En ollenkaan aavistanut ja sadet yllättäisi nyt minut tämän lenkin aikana, että mutta nytpä tässä ei ole kuumempia, että jatkellaan harjoitusta ja kotiinpäin menemistä.